Kari. Sormusta. Oh. Meidän mennä lähemmäs. Mun on kyllä otettava vähän tästä, että mä kestän sama muu. Hän luovuttaa sinut. No niin. Nyt se kukka lähti korvan taas. Pappas tuonne päälaille se sinne jonnekin. Marita paikka. Älä nyt oo nui hermona, ei tää oo eka kerta. Noin. Toi oranssi toiselle puolelle. Ei se pysy, kun se on niin tynkä. Kari hommi. Juoksee karkuun. Me perään. Ei puhuttu kiinni. Minä on morsiamme ryöstö. Ei onnistu. No Kari, suotappa. Mennään lähemmäs. Tästä pitää mennä lähemmäs. Vuorikolvilta. Hetkisen vain sinun perässäsi juokse loppuun. No niin, mennyt sinne jo. Pitää mennä lähemmäs. Mikä ihan... Mikä se... Riittääkö tämä sinulle? Mitä se on se? Ole hyvä. No niin. Minulla on lisää. On fire. Mä pitää itkeä, Anni. Ota paperini. Itke. Joo. No niin. Me mennään vielä nopeta tämän hitaasti. Pieni hitainen. Jos et tuu puolet ihan vastaan. Kato, jäädäpä. Polkaisee jo. Ketä? Miten päin? Minä kysyn sinulta seurakuntamme nimistä. Kuka luovuttaa morsiamme? Kari. Amari. Hyvä. Aha, ja millä valtuuksilla? Näin kun kohtaamme toisemme ja teklaa toisemme. Olemme saapuneet vanien ihanaan seurakuntaan. Mä rakkauspuoltajien nimi. Minä kysyn. Näin kaiken kansan nähten ja kuulun. Olettako te tosi? Otatko sinä? Mikä nyt lienee? Tuo mikä nyt lieneekään mies. Ite. Uudestaan. Jaha, entä sinä, mikä lieneekään mies? Otatko mikä lieneekään nainen itse? Kun mä sanon, että otan. Hyväksytäänkö? Anna mulle. Oh, joo. Anna mulle. Jatte. Ja sitten kysytään. Päivi. Pyhän sanan. Näin. Kohtaa meitä nyt järjestää. Olettehan siihen syventyneet. Muistatte, että jähtysjärjestelmää ei milloinkaan saa käyttää väärin. Vaan siihen lisätään uutta erillistä jähtystä, jos tarvitaan. Ettei teidän tuleva liittonne kuumene. Oletteko ymmärtäneet puheeni ja sisäistäneet sen itse? Saanko jatkaa seuraavaksi? Tulemme lukuun. Tuo nuori leima. Etenkin naisten se pitää huoltaa, että isänä käynnistysmoottori toimii. Se on hyvin tärkeä. Siihen palaamme myöhemmin. Mutta isän, muista pitää kaasuttimesta, ettei se tukea. Mä varoitan sinua, nuori mies. Se jos tukkeutuu sinun huonoon. Ja se joutokäynti, se on vaarallinen molemmat. Se pitää sitoa pyhään kirjaan ja sen antaa minulle. Joo, vielä. Olen tavannut liikaa tässä. No niin. Olette varmasti nyt sisäistäneet asiaa. Ja tämä on tarkka huulitiiviste, takapään huulitiiviste. Se pitää aina asentaa huolella. Sitä en voi liikaa painottaa mitään. Ja jako. Voi hyvänen aika, että me olemme takapään huulitiivisteen vaihdon jälkeen palaamme jakoon. Mutta minä luotan teihin ja teidän jatkuvaan liittoon, että te pidätte huolta.
kartan ja vetoaksusta puhumattakaan. Onko. Elikkä, oletteko ottaneet huolta, ettei luista. Ei lipeä sivutielle, kun on jarrua käytetty. Muistattehan tuon mitä tuossa kilpailussa päivämällä oli, se oli joku, mikä se oli, maustepussi. Se maustepussi sisältö on hyvin tarkka, että se on tuore ja ehjä. Muuten saattaa käydä huonosti, jos ei maustepussista pidetä huolta. Näin täten tämän seurakunnan nimissä Vestmänninä pyydän tuomaan kihla. Vahvistamme tämän kihlauksen ja lopun aikaisen liiton. Ja avaimet järveen. Valitettavasti. Ja avaimet järveen. Muistattehan myöskin, että virta on vahva. Vaikka vanhoja on. Ja toivotan teille lopun aikaista jaloa juomaan. Minä ei tuota ota auki. Pastori totista, avaimet läks tos. Et saa! Kiitos. Nouskaa ja Saanko morsian? se on jo tämän kerran julkisesti saapi pussata. Wow! Oi. Hyvä tuli puhe. Oli. Logoja kaikki. No niin, irti. Seurakuntakirja.